Ja tässä saavumme asuntoon, alakerran asunto. Nyt ei ole sähköt päällä, eli ei näe tästä kaikkia. Tämä pesukone on sijoitettu tähän ulkopuolelle, koska se ei järkevästi tuonne mahtunut. Mutta se on eteisessä ja tietysti peitettävissä, jos haluaa. Sitten ensimmäinen makuuhuone. Tilava ja täällä on isot kaapistot sitten tuossa peiliovien takana. Ja näkymä on pihalle käytännössä länsi-etelä suuntaan. Ja sitten mennään eteenpäin. Siis niin sanotusti eteinen, josta sitten mennään tänne avokeittiö-olohuone. Ja täällä sama näkymä tuonne pihalle. Ja varusteet on sitten, kuten kuvassa näkyy, astianpesukone, jenkkijääkaappi ja uuni ja keraaminen liesi. Lisää seuraava makuuhuone on sitten täällä. Tapetti on ehkä vähän eksoottinen, sen voi toki mieluisekseen vaihtaa. Täältä on näkymä tuonne pellolle, eli aurinko nousee tuolta, paistaa sitten niin pitkälle päivää kuin paistaa. Ja täällä ei ole sitten muita kaappeja tässä vaiheessa kuin nämä kaapit, koska tuo toisessa on niin paljon sitä kaappitilaa, mutta kaikkihan on neuvoteltavissa ja lisättävissä. Tässäpä tämä lyhyesti. Kiitos.